videossa tää on vähän lyhyempi. Miksi kolmio oli tämmönen elikkä siis. Tässä on vähän kaikkien näiden meidän lyhyiden elokuvia ja kaikkien tällaisten meidän videoiden näitä niin kuin meidän mokia, jotka on mennyt sitten ihan huonosti. Tää on tämmönen video ja näitä saattaa siis tulla monia tällaisia, mutta tässä on nyt tää eka. Noin. Aa, löysittekö se Liljaa? Tosiaan löysitte paljon. Nyt ei enää ole tuota karkotus ja kakkos, vaan tässä vaan näitä kaikkia videoita nyt. Vähän nopeammin. Vähän nopeampaa. Niin kuin ensin siinä kovaa. Mä haluaisin tehdä alkuun myös sanoa, että Lakritsi laavassa sarjassa, sit kun se on kuvattu kokonaan, niin silloin siitäkin tulee tämmönen, mutta tässä videossa ei ole vielä siitä yhtäkään. Muutupitupi! Ootko nyt ihan... Ei! Mitä? Niin. Joo, eli tästä meidän täytyy nyt siis löytää sitä. Niin. Joo, meidän... Niin. Joo, meidän... Niin, joo, meidän pitää siis löytää sitä. Ai mitä? Avaudu. Noin. Kato, tän vuoren alla on talli. Ah! No niin, Arja, mä tuun nyt hakee sut. Hei. Arja, mä tuun nyt hakee sut. No niin, hei. Tämmönen lakritsi. Älkää vaikka miksi se tuli tähän. Se oli kyllä lakritsi kapsuudesta, mutta se vaan just ei tuli tähän. Lakritsi! Wow! Semmonen sieltä juoksu. Hetkinen, miksi tää on? Koska jos näyttää sen kipsiltä. No. Nyt meni ihan liian hitaasti. Joo, kiitos kun katsoit videon. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Heippa!